No niin, ja oikein paljon tervetuloa, kuulkaas kaikki. Ja Joo, eipä tässä sen kummallisempaa. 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 Auts. Kauhea kaiku. Missäs täällä on se kanava? Tuossa. No, ja nyt ollaan tässä niinku valmiina kaikkeen. Hei, musiikit jäi. Ja kyllä tämmöstä kivaa nonkopyöjät musiikkia täältä. Jos joku miettii, mihin mä katosin kuukaudeksi. Realilta. Se on ihan henkilökohtainen syy, jonka mä ilmoitin ylläpidolle. Ja ylläpito totesi, että tämä on fine, koska se on ilmoitettu heille. Ja näin, niin... Mä en saanut siitä sitten mitään huuttista keltään. Ja sanotaan, että se henkilökohtainen syy oli vähän niinku motivaation puute osittain. Niin, tässä oli ihan hyvä, nyt tuli tämmönen niinku tavallaan, että saatiin pidettyä mulla tää duuni. Ja näin. Mulla on 5M-äänet noin hiljaisen oloset.
Ei kummemmin. Nykyään mä pelaan sellaisella kuin A-Life Simulation. No joo, play. Ja mä oon täällä ihan poliisi. Välillä ei. Niin täältähän laskettiin muuten ikäjä ja mä olin siinä yhteisöpalaveissa, mikä täällä pidettiin, niin siellä päätettiin, että ikäjä lasketaan hieman. Niin DC:stä löydätte nykyään sen uusimman ikäjän ja sen mukaan voitte tehdä hakemuksia tänne. Mä suosittelen 5/5 senhiä, todella laadukasta joolipelaamista. Tää on nimensä mukaisesti onko sitten joolipelin palavelin, että tää ei oo semmonen niinkö legionin hökälle senhiä, vaan täällä on ihan kunnon meininkiä. Tietenkin low ekonomialla, mutta sillähän nyt ei voi mitään. Mä itse siitä tykkään, että se on tämmönen vähän low ekonomia, koska tää vähän hidastaa sitä homman kulkuu. Kolme ykkönen ottaa tähän tauon, eli 7-1 teille ketä johtu. Kuitti tälle. Aha, mä oon kenttäjohto, ouch. Jos mä en väen muista, niin olisiko ollut 16. Voin tarkistaa kyseisen asian DC:stä. Ihan pieni hetki, niin mä katson sen sulle.
Näin mä muistaisin, että se oli 16, mutta tuolla on vielä siis jollain kanavilla vanhaa tietoa ikäajasta. Ootas, mähän näen sen täältä. Joo, 16. Ja tää on ihan ehdoton alaaja ja... Sanon, että jos silmin nähden mua tullaan lujaa vastaan, niin mä käännyn kyllä penjää. Et vaikka tutka ei nappaisi, niin kyllä mä otan äkkiä penjää ja koitan saa tutkan lukemat. Kyllä mä tiedän, siellä on yksi hakenut mun mielestä jopa aikaisemmin, kun on ollut alle 16. Mutta siis mä en tiedä, miten se käsittely on mennyt. Ja yks et huutomeenki äijepee, niin saatte Real Lifein Discordin esiin tuolta chatista.
Voi olla, että mä joudun kohta pitää ihan pienen WC-paussin. No, mutta se on jo iso homma. Mun mielestä semmoista ajaa täällä ei ole. Et sulla voi olla ihan vaikka 0 tuntia, mut sun pitää... jos sun otetaan haastikseen, mikä täällä on todennäköistä, niin tota, sun pitää siinä haastiksessa osata niinkö ittees kuvailla, että minkälainen ihminen sä oot. Ja et miksi sut pitäis päästä sävulle. Mut hei, ihan pieni B&B, mä käyn äkkiä WC:ssä.
Dodi ja taas takas. No mä siinä aina pädiä, jos mun tarvii nähdä noin muut jutut tosta näytöltä, koska se on helpompi pitää pädi tossa pystys. Ja miten musta heti tuntuu, että tää mikki on taas niin kaukana, että se ei ota. Mut nyt se ottaa ainakin. Se on melkein suussakin. Tää on vähän tämmönen tää mun mikki, että tää välillä... Jos mä päästän sen liian kauas, niin se saattaa olla, että se ei ota kunnolla mun puhetta, jolloin mun ääni katoaa sitä aimlapsissa kaikkialta. Niin mieluummin tekee näin, että sen tuo mahdollisimman lähelle. Kun siitä on sitten taas helppo säätää pienemmälle kyllä. Okei. No hyvä. Se on pääasia ja peliäänekin taitaa kuulua ihan suht koht okosti. Voisimme niitä vähän ehkä nostaa. No nyt ne on ehkä pikkusen kovemmalla. Mä pystyn... Itseasiassa nyt tuli hyvä, koska... Mä pystyn vähän vahtiin noit palkkajakin samalla. Itse asiassa joo, mä teen näin. Taisi olla NPC, joo. Joo, on.
Ja siis mun streamien kuuluukin olla näin, että ne on tämmösiä niinku tavallaan kojevaa ystävällisiä teille. Et vaikka tää ehkä mulle olisi niin kojevaa ystävällistä kuulla tätä musiikkia näin kovalla, mitä mä kuulen, niin eipähän haittanee. Yksi se 7-1 vie. Se on lopettaa vuoja. Ei se 3-1 siis. Joo, no täällä on niin jauhallista, että ei oo tosiikaan. Onks mä mukaan oikeesti ainoa kyttä vuojas? Eiks näytä hienolle noi salaamat nyttä?
Aa, kattokaapa. Eiks ookka ne afiikat? Jaa, 7-1 uusimmalle. Niinkä huomaa, että noin lätäköt oikein kiiltää. Oho. Ai suotana. Mä en tiedä, miten se kääs tollain eteen. Se vähän niinku osu kylkeen. Se ei osunut pahasti autoa, mutta se osui kumminkin sen väin ja en mä kehtaa tonne takaa, jolle lähtee enää. Tässä jos se muutenkin oli. Tätä ei juu tosiaan ole listoilla. Että tää on sellainen se, että tänne pitää DC:n kautta liittyä, eli... kokeilkaa huutomehikki NJP. Ja tota, sillä pitäis löytyy Discordi, ja sit kun saat unlovelistin, niin sä saat liittymisohjeet ehikseen. Et miten sä pääset tänne kyseiselle seivulle.
Onks täällä oikeesti ketään muit poliiseja paikalla? Ei ole. Come on! Onks mä niinku ainoa Viikavallan jäsen paikalla? Olen. I hope so, että tuossa on jossain huolto. Tai niinkö kaupalla on noit kohinjauskittei. Lähin kauppa. No hyi. No ei mulla muutakaan ollut vajaa ostaa, et ei sillä. Metallic Black, mikä? Metalli musta.
moottori pyörä. Oi, tupla V. Oi, tupla V, no 407. Oi, tupla V. Tossa, jos on seitsemän. Yhdeksän. Seitsemän. Kahdeksan, seitsemän. Ysi seiska, ysi. Ysi seiska, kassi seiska, ysi, joo. Hopefully.
No jos se nyt sit sattuu, oho, vitu NPC. Neljäauvinen musta SUV. Okei.
Hehehehe. Mä oon kusises paikkaa, vaikka mulla tutka päällä. Okei, noi näkee kyllä mut kaukaa. Mut ne ei tiiä. Kun täällä hajoo nää autot tällä, et vähän hipaset johonkin. Pyydä. Okei.
kontrollit jumitti muuten. Aa, no niin. Neljä, seiska, aa. What do you want? Niin, mä oon tässä auton vielä valmiudessa. Lähtee.
okei, tonne on tullut meidän Allsway. Mä en tiennyt tommosta. Vaikka tiedänkin, mutta mä, siis mun hahmohan ei tiennyt. Vittuu. Tästä tuli taas ihan vitun banaani tästä autosta. Pituenekka. En lähde vaihtamaan. No paletos voin vaihtaa. Auto. Nyt en vaihda matkalla.
vittu te tästä essi-efektiä? Tää on niin äijensyttävä. Tää ei oo niinku haittaavaa, mut kun tää on äijensyttävä. Kolmisatane. Ei oo kyllä vielä ilmoittaa, että tulis vuoajoo, että joo. Toistatko? Sheriffi 300 aloittaa työvuoron. Kuitti ja 300 kenttäjohto sitten ilmeisemmin. Kyllä juuri näin. Ja tosiaan, niin 300 jälkeen, niin 71 on palannut poliisikoulusta takaisin. Kuitti tälle 300. Kyllä. Mä kävin tossa niin sanotusti välissä poliisikoulussa. Mä sain sillä vähinukkeella olla hetken aikaa pois. 300 ne tiedustelee. Missä meillä on PD450 ja PD31, onko tieto? PD. Seiska 1300, onko tietoa noista, missä on 31 ja 450? 7-1 ei oo mitään tietoa noista kahdesta. Saatana, kun ei tää lapinat osaa täyttää työvuorolista. Älä muuta sano! Itseasiassa ainoa viimeisin tieto mulla on 3-1, että se on lähtenyt tauolle, mut sitä enempää se ei oo ilmoitellu. Okei, kuitti tälle. Mä poistin ne tuot työvuorolistasta. Kuitti. Sieltä tuli 300-henki. Siis joo, mullahan ei ole mitään valtuuksia sanoa tolle 71:lle vastaa. Tai tolle 300:lle, koska mä olen vain 71, eli hainjottelija. Niin, jos mä meen avautuu sille jostain, niin se on äkkiä kuule sanomista. Mun pitää olla vaan sillä, että okei, joo, tehdään. Toimitaan näin. Niin tulee vähiten hajeemia.
ilmeisesti on tullut sota välissä ja tota... Kaija Pahinko on liittynyt tähän aiemmin. Vittu. Fight in Pyongyang. Tappelu käynnissä ja 300 liittyy ja CSK1kin voi liittyä. Kuitti tälle. Tuolta kepsi. Osaatteko te väistää? Mulla on sit vähän lasissa. Ja 7-2 matkalla. Joo, täällä 300-sella tilanne hallinnassa. Täällä vähän Amerikan kansalaiset kävi taksikuski kimppuun. Kuitti. 7-1 hietoo. Kuitti tälle kenttäjohtaja. Uff. Oli mennä pikkusen pitkällä. Kyllä mä oon sitä lähtenyt ajaa, mut siis se olisi vaan kestänyt. Hiema. Mä tulisin kumminkin toiset puolelle kaupunkiin. Ja kenttäjohto siirtyy hetkeksi tohon pelastuslaitoksen kanavalle. Selvä homma. Mä oon oppinut tän, mitä mä oon ollut poliisina. Älä ikinä aliajevioi sun ylemmältä tullutta käskyä. Koska jos sä teet sen, niin tilanteet saattaa heistäytyä oikeesti käsistä ihan ei tavalla.
Ja kenttäjohto palaudu kanavalle ja kenttäjohto tiedottaa. Meillä on tää kaveri taksikuski, joka oli osallisena tässä tappelussa, niin hänellä nyt oli sen verran kova aivotärähdys, että meni tajuttomaksi tässä ja odotellaan ensihoitoa. Kuutti tiedolle. Päivietä. Näin, että teillä oli tullut kahjettaan tämän, tai tänne meillä on Kepsiin tullut uusi ilan, tai paikka, niin tulin katsoa, että minkälainen meistä tää. Joo, ei muuta kuin tekee tulemassa, tää on ollut jo pitkän aikaa. Okei, okay, joo, mä olin katsoa tossa poliisiopistossa aika pitkään, niin... Okay. Vähän uutta kaikkea tullut sillä väliin. Olisiko kuule teetä tai jotain tämmöstä? Et sä ois ton, kato mieleen vähän jauhottuun, kun ajoutuu taas ajelee. Okei, no sitten sitä. Ajoutuu tosta taas ajelee aika lujaa, niin. Joo, sanotaanko näin, että kyllä se kova ajaminen ei kannata. Etenkään jos ei oo syytä ajaa. Pieni hetki menee, et saadaan ton kahvikin puolelle. Hiu. Mites muuten tota päivä on mennyt? Eipä kummallisemmin tässä, just tulin takas tosiaan tuolta toiselta puolta osavaltiosta ja no. Vähän tämmönen pieni lentomatka ollut. Sekin on varmasti stressiä lisää. No joo. Ei siinä, se on hyvä nähdä Silloin sain sen, joo, sain sen komennuksen tonne poliisikouluun vähän hätäseen, niin. Se oli semmoinen niinkö vähän ihmeellinen. No, täydennyskurssi tuskin on huono asia. 7-1 kenttäjohto. 7-1 kuulee. Henkilö vahingoittunut, tuli ilmoitus. Tällä hetkellä ensihoidon yksiköitä aika rajoitetusti. Voitko mennä paikan päälle ja katsoa mikä siellä on tilanne? Kuitti homma, 7-1 lähtee. Joo, hei tuli keikkaa tos, niin mä tuun kohta hakee sen kahvi. Okei, okay, no hyvä. Jees. Seiska ykkönen, se vittu näköjään tuleekin saatana tähän meidän kohdalle tää ilmoitus. Tulee vaan tää ilmoitus näköjään 5 minuuttia myöhässä. Selvempi homma. Onneksi en ehtinyt kauas vielä. Joo, täällä näköjään järjestelmät toimii helvetin hyvin. No hei, tällä ei voi mitään. Joo, näillä mennään lepova. Kuitti tälle. Ei mitään, toinen painti olikin 10 kertaa lähempänä, kun mä olen odotin. Joo. Mä pistetäänkö maiton vakalla? Totta kai. Niin onks tää muuten käteismaksu vai mitä? Saattaa kahden. Aa. No voi kiitoksia. Ja tosta päästä löytyy maito jos on. Joo, kiitoksia. Mites muuten, onko muuten ollut hiljainen? Oo. Muuten on ollut ihan semmoinen kohtuu ajauhallinen päivä. Eipä tässä oikeastaan. Sit voisi ottaa emoteen, vai jopa emoteen. Tuota kofee, noi. Oppo on muuten keittänyt hyvää kahvia. Kyllä, tuon kahvi on aina kuule pahasta. Niin, vielä kun se on itse jau, käsi jau. Ai, no ei ihmekä, kyllä huomas heti mausta. No se on, kato. Ja hei, kiitoksia just followeista. Ja tähimme tulla followeihin. Kyllä.
kyllä yhdessä kohtaa ihan älyttömän iso pyräkkässä. No joo. Niin oli, mäkin kattelin sitä, tuo ihan meni vesille ja jos... No, mä olin tyytyväisenä, mä oon onneksi tehnyt inventaario tässä, että ne liikkuu minne. No niin, ja onneksi teki sitä, kun oli autossa, niin ei haitannut. Nonni. Mä pistän vähän tuota musaa pienemmälle, se on... Noi. Mä kuulenkin jotain. Ei sadan vaan paistaa aurinko. Jep. Suomen kieli on hyvin vaikea mennä. No se on. Tosiaan, niin ensin sanovat, että tohon ihan johonkin lähelle poliisiopistoon, mutta ei hei hei. Tuli ihan kuin viime tingassa tieto lentokentällä, et joo, mä lähdenkin toiselle puolen niinkö vallan maata ja... No niin. Joudunkin sitten vähän pidemmälle lennolle. Sitten lennosta tuli mieleen, että vois kyllä ensi viikolla käy pyörähtää taas perikopua. Joo, mä kuulin tuot meidän veganjadiosta jotain huhua, että se on nykyään tätä maata. Joo, se eli pakko liitettiin. Joo, se on ehkä ihan hyvä. Niin, ja sinne pääsee lentokoneella nykyisin. Tuollahan muuten tota, kaverit pääsi tota, lentokenttä tonne rannalle. Nonni. Se on muuten aika kova. En ole vielä tosi kokeillut sitä lentoreittiä. Pitäis varmaan jossain vaiheessa kokeilla, kun tulee hyvä. Joutaa kiireiltä niin sanotut. Niin no. Meikäläinen kun tämä, että on aina töissä, niin vähän on hankala lennellä, mutta... Ne mitkä on pakollisia, niin ne menee. Mitä sitten itsekään niin tuota... Näks mä jopa... Itte kun vielä yksinään pyörittelee tätäkin firmaa, niin... Saat välillä juosta kyllä pää kolmantena jalkana. Vielä joskus pääsee ottamaan vapaita viikkoja. Joo, mitä mä nyt kattelin, niin ei meitäkään tuo ihan mahdottomasti ole töissä, et... Sanotaan, että enemmänkin voisi olla. No, hiljaa hyvä tulee. Jep. Et tota, sanotaan, että täältäkin kun lähtee ajaan, niin täältä joutuu aika kovaa ajaa, jos tulee hälytys tonne keskustaan, niin... Sitä saa kyllä ajella aika lujaa. No se on. Eiks teillä ihan menevät menopelit, niin... Kyllähän niin vois kuvitella, että tollaselle jo matka jo taittaa aika hyvin. No joo. Missäs toi jo? Jaa, kenttä on jotain tiedottanut, että tästä on uusikin ilmoitus tuleva taas tähän meidän sijaintiin jostain syystä. Joo. Näköjään se oli taas tommonen, että ei tainnut tehdä mitään. Eikö sukki helppoa hommaa, kun joku toinen... Varka juoksee sinä. Niin. Vaikka ei näin ehkä uskoska meillä liiveillä. Vois luulla, että joutuu juokseen tuon kaiken maailman ihmisten päihäs. No, mutta sitten jossain kohtaa varmasti tulee semmonen tilanne. Tulee. Sitten putkella niin, että unohat syödä ja... ...levätä. Mutta kyllä tilipussi kiittää. Joo.
tosiaan itse on tämmöinen vähän, että en jaksa niin kaikesta valittaa ihmisille, mutta kyllä mä aiheesta aina sanon. Että mä oon vähän tämmöinen niinku ehkä laiskahkopoliisi sinänsä valittaa, joka, tai niinku sakottaa koko ajan tai valittaa mistään, mutta kyllä mä sanon asiasta ja se on pakko. Se on vaan nää, kato, työvaatteet on tämmöset vähän. Se on tietyt velvot. Jep. On näin. Niin, ja sit täältä pystyy muuten laittaa musiikkiakin. Mä en tiedä, miten sä oot vissiin ensimmäistä kertaa käyttää täällä näin. Täällä pystyy laittaa musiikkia. Tällä hetkellä toistaiseksi, mutta kaikki voi laittaa musiikkia tossa soimaan. Okei. Tosta DJ-pöydältä ja... Sit löytyy yläkerta ja... Saa toki käydä tutustumassa, jos haluaa. No, mä voisin ihan hyvin, koska... Nyt tässä ei muuta kuin aikaa, niin... Vielä joskus varmaan otetaan toi tikkataulukin tosta käyttöön, kunhan saa paremmat tikat tosta hommattua ja... Nonni. Oho, teillähän täällä oikein kunnon tilat täällä ylhäällä. Juu, tää pitäis vaan käydä vielä remonttimiesten hoitamassa näitä hommia loppuun, että... Niin varmaan huomaat, että tossa on noita kattopaneeleitakin vielä vähän röntsä, mitä menee. No, mut hei, se on pikkuvika. Sen, siis se on onneksi ihan pieniä pieniä ongelmia, mutta tota... Oho. Tää muuten tää on ihan... toimiva. Tosin tätä ei oikein missään tilanteessa oikein tarvittu tätä yläkerrota. Toisaalta miten se meni joku uudelleen suunnitella tää yläkerrota. En tiedä mitä tästä sitten. Katso nyt vähän miten tää meni. Niin. Lähtee lutviutumaan. Ei sitä tiedä sitten, että jos joskus uusi noilta työntekijöiltä tulee jotain ehdotuksia, mihin tätä yläkerrota voisi käyttää. Meillä ei ole mitään varsinaisesti tilaisuuksiakaan muuta kuin mitä meillä on nyt vakioperjantai-tilaisuus ollut täällä. Okei, okay, onko se joku tämmönen, että saa tyyliin juoda niin paljon kuin jaksaa, tai? No... vähän semmonen kilpailuhenkinen. Aa. Et se vähän painukka... Liikkyy kyllä alkoholiasiaa. No niin, et painukka tulee tänne enimmäkseen nauttii silloin. Juu. Eli todennäköisesti se tietää vähän meillekin hommia. Joo, tässä on ollut jo. Viime viikonloppu oli ikähän se liikin viikolla. Se vissiin vähän noussut niin sanotusti alkoholin. No, siitä mä oikein ylläty. Se on vähän semmoinen aika yleinen tapa monella. Joo, mut sitten taas, että se oli ensimmäinen semmoinen vähän isompi keissi, että... 3-1 takaisin vuorossa. Muuten tää 3-1, tervetuloa takaisin vuoroon ja 300 kenttäjohto ja vuorossa tällä hetkellä 7-1, 300 ja 3-1. Aika maltilliset ihmiset olisi noilla. No se on kyllä hyvä. Jaha, sieltä tuli taas no, jadioo, yksi paljon taas ja 3-1, niin voisit tulla tähän 300 sijaitiin sairaalalle, niin sun ensihoito, aputaito ja niistä voisi olla hyötyä tällä hetkellä. Niin, ja sitten löytyy WC-tilat tuolta alhaalta. No on, niin teillähän on kaikki hienoudet täällä. Miksi sitä nyt olla tällä? No, mutta se on hyvä toisaalta. Älä muuta sano. Saa nähdä tuota etaapi olla kuule nytte. No, nyt kun just tuli taas yksi poliisi vuoheen, niin se vähän helpottaa ehkä meikäläistäkin. No niin. Kato, näin sitä kuulee tuolta radion välityksellä kaiken näköistä. Joo, näinhän se. Tässä joskus itsekin opetella radion käyttämään. Homman on joskus sellaisen ja siihen parista.
Ei oo hirveästi oikein ollut tarvettakaan. Nonni. No meillä kun ne akkukäyttösiä, niin ne on ihan käteviä. Juu, niinhän ne on, ja sitten kun ne saa itse ladattua ja... Joo, ja sit kumminkin saadaan... Taas en mä tiedä, toi puhelinkin on yllättävän tehokas kapista. No joo. Mut tällä ei niinkö viranomaiskäytös toi on ehittää ja tämä kätevä. Se on ihan velvoite kun... Jep. Pystytään paljon helpommin kommunikoimaan. Juu, näinhän se on. Hitto, kun toi sitä Jessi nyt laskis vielä vähän nopeampaa. Onkohan tässä missään vaatekauppaa enää? Painetoin, tatuin. On tos vaatekauppa. Kyllä se rupee hämärtymään. Niin on edes kattuaa kyllä. Jees, mut hei kai mä lähden tuonne keskustaan päin taas kattelee mikä meininki siellä on. Siellä täällä on vaan enemmän häppinenkiä kuin täällä päin. Jees, kattellaan, mä tuun tässä jossain vaiheessa poikkeen. Jees. Eu. Joo, tosiaan sit siinä vaiheessa, kun mä olin siellä poliisikoulussa, niin näin, tää vähän meni siihen, että mä opetin tavallaan muita viranomaisia, jotka sieltä valmistuni tänne. Puuma pääkälä. Siis toi on tämä ihan small talk tilanne, niin miksei. Ja niinku huomasit, mä aika hyvin jääkoittin siltä jädiin johonkin, mitä mulla jädi, jossa infottiin. Se oli muuten kyllä yllättävän kovalla. Minnekäs täällä pitäis tulla täällä sairaalalla? Aala kerran päädy. Okei, alkaen päädy. Aa, ihanaa. Nyt oli ajadio sopivalla. Moi moi! Kuule, kaikki laittaa sinne chattiin huutomeikki, tai yksi laittaa huutomeikki NJP ja kaikki ottaa sen linkki. Ja
liittyy DC:hen ja laittaa allavahakemuksen. Oisko mitään? Ikäjäjä on K16. Ei kummempaa. Niin, Life Simulation, kuulkaa, voi sanoa, että 5-5 sen jälkeen. Täällä on todella hyviä roolipelaajia. Ja voi sanoa, on kuulkaa sitä eima ja ystävällinen ja kaikkee. Että on todella hyvä sen, kun suosittelen. Hyviä! Eino on yksi omistajista, joo. Mutta ne, jotka siellä on omistajina, niin ne päättää kaikesta. Ja niin kuin huomaatte, mä olen vain pelaaja täällä. Pelaaja katsoi sitä eimaa, eli mulla ei ole täällä mitään velvoitteita tällä kertaa, koska mä en oo halunnut. Ai Underworldille. En oo aatellu.
Edes en mä edes tiennyt, että koko saivu tehdään. Mut siis todennäköisesti en mä edes vaihtamassa, koska mä oon täällä nyt ollut jo niin pitkään. Ja tota näin. Mulla on täällä asiat sen väjään kovas mallis. Nonni. Itse on tosiaan aloittanut jostain tuolta siis OneHP nimiseltä seivulta. Ja tota... Näin ja... Onhan siitä aikaa jo. Se oli joku 200 mun mielestä. 220 taisi olla se. Koska mä haluan sen napin tonne kojeen vaan. Tämä. Kato. Kyllä mä muistin, että se on joku 120 se oli, mutta en muista enää, että se on 120.
dusty fucking cheapskate. What kind of dressing you like on your knuckle sandwich? Cause I'm about to serve you up nice. Oh shit! Jumalauti! Okei, toi pitäis vaan nimeä uudestaan, että poliisi.
Okei. Okay. Any life simulation ei all play. Ja huutomenkki äijäpä, niin saat sen toi Discordin invite ja pääset liittyy sinne. Ihan hienoa, kun se NPC vetäis vaan auton päähän täysiä. Päiviötä. No morjesta, morjesta. Hei, oliks tuo asemien kaapissa jossain niin niitä työkaluja, niin sai ton takalasin vaihettua, kun kantakansalainen päätti ajaa pehää liikennevaloissa. No niin. Joo. Sillä me ollaan toimittu, että laitetaan tohon varikolle esimerkiksi niin korjattavaksi ja otetaan sitä toimiva. Ja partioauto. Jos ei, niin se on sitten mekaanikosta kukaan vastaan. Sitä meillä on tili mekaanikolla, että sinne okay. Joo, yleensä toi Jaska korjailee noita autoja, kun aamulla tulee työvuoro. Niin... Mutta sitten jos on mekaanikkoja niin sanotusti palvelemassa, niin kyllä me niitä koitetaan käyttää. Joo, no Twitterin mukaan ei näyttäis oleva. Joo. Voi olla, et... Mutta, mä lähden tästä käymään kukaan seriffiasemalla. Siellä on kuulemma jonkunnäköisiä muutoksia tullut. Niin... Noni, ei muuta kuin Nonni. Pidä sä pohjoinen kunnossa, niin me pidetään tää kaupunki. Joo, tehdään näin, niin morjes. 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 Noni. Otetaan 18. Onko sulle tuttu toi meidän uusi asema tuolla? Tuo Davis vai? Niin, se Davisin asema. Kyllä mä siihen ei silloin piipahtaa kun se tuli, mutta vähän näkee sisätiloja, mut siis... Onko se nyt niinku se meidän vihollinen asema vai? Se on meidän pääpoliisi. Okei, hyvä tietää. Tää on niinku sekundäärinen, koska tällä palvelut on vähän huono. Niin tukeudutaan siihen niin sanotusti. Joo, no mut hyvä tietää tuommonenkin. Joo, joo, kyllä. Eli sinne vuoroautukset ja lopetukset, niin se menee parhaiten sinne. Joo. Aha. Mi-
minkäs takia mut lähti yhtäkkiä äsken tekstuoja ja... Okei. Mulla kävi joku pieni tekstuojen glitsi. Kolme ykkönen lyhyt biologinen tauko. Kuitti tälle 300 ja tota 31 ja 300 ne poistuu työvuorossa jättää kenttää johda. Kuitti. Kuitti tälle. Jaa, 3-1 takas. Selvä homma. Nyt kun tuolle kenttäjohdossa oli 7-1 otassa sen pohjoispuoli kaupungista, niin 3-1 ottaa täitä. Selvempi homma. 7-1 siintyy tonne pohjoisemmalle puolelle kaupunkia. Ja siihen pohjoiseen kuuluu, niin ota myöskin sinne itäiselle moottoritielle välillä jotain, jos sinne tulee, niin... Jouu. 3-1 tukee täältä eteläpuolelle, tavallaan niinku pohjoisena. Jokinlainen kattomuus.
Jaa, 7-2 ottaa vähän näs moottoritiellä nopeuksia. Kuitti, hyvä idea. Nyt on muuten aika paskamainen paikka. Siirrytään sellaiseen paikkaan tutkaa, mitä kauhean moni ei odota.
Joo, mut hei, ihan pieni hetki. Mä palaan taas kohta. Moi moi, Pave. Eikö toi siis mikä sä olet? No. Niin, no ihan sama mikä oot, niin moi moi. Ja hei, hienoa nähdä suokin taas chatissa. Täällä mä vähän tutkailen taas vaihteeksi, kun on tylsää. Ja tosiaan niin, toi. Tää on vähän tämmöstä.
Niin vähän noista autosta tehnyt off-kikki. Tää on itseasiassa ihan sama, mä ajan tällä. Et oo tosi isas.
94. Selvempi homma.
Joo, kai mä kuulkaapa tästä aiemmin tältä päivältä tähän. Se on kiitoksia kaikille ja se on kuulkaas mo.